Tällä videolla käydään läpi, kuinka keskituntiansiolaskentaa tehdään NetVisorissa. Mennään ensimmäisenä palkat valikkoon, palkkamallien hallintaan. Teknologiateollisuuden tuntipalkkojen palkkamallissa on oletuksena KTA-laskenta. KTA-laskentaa tehdään palkkalajien avulla, eli jos mennään tänne palkat ja lisät otsikon alle, täältä löytyy KTA-laskennan palkkalajit. KTA1 vuosineljännes palkkalaji laskee ensimmäisen vuosineljänneksen KTA:n. Palkkalajille on määritelty valmiiksi palkkalajit, joista kerätään eurot, joita on maksettu ensimmäisen vuosineljänneksen aikana, sekä sen lisäksi tuntimäärät ensimmäiseltä vuosineljännekseltä. KTA-laskentaan voit lisätä uusia palkkalajeja vihreän plussan avulla. Rivisumma määrittää sen, että haetaan euroja, ja määräkenttä, määrätieto, tuntimäärää. Voit myös halutessasi poistaa palkkalajeja täältä laskennasta. Mutta jos teet muutoksia KTA-laskentaan palkkalajin taakse, muista tehdä se jokaiselle vuosineljännekselle. Eli palkkamallilta löytyy jokaiselle vuosineljännekselle oma laskenta. Ja jokaisella täytyisi tietysti olla samat palkkalajit määritelty laskentaperusteeksi. Sen lisäksi täältä löytyy KTA 1, 2, 3 ja 4 ehtopalkkalajit, joiden tehtävänä on tarkistaa, kumpi on suurempi, tuntipalkka vai sen kyseisen vuosineljänneksen KTA. Ja tätä ehtopalkkalajia käytetään maksun perusteena. Voimassa oleva KTA päivitetään erikseen palkkalajille, jossa on määritelty, mikä on käytössä oleva KTA. Muokkaa palkkalajia. Ja nyt tässä esimerkissä käytetään ensimmäisen vuosineljänneksen KTA:ta, mutta jos halutaan käyttää esimerkiksi toisen vuosineljänneksen KTA:ta, muokataan tästä riviä ja vaihdetaan toinen ehto tänne. Mutta muista käyttää aina tätä ehtopalkkalajia, joka tarkistaa sen, kumpi on suurempi, tuntipalkka vai vuosineljännekseltä laskettu KTA. Sen lisäksi palkkamallilta löytyy vielä tarkistuspalkkalajit, KTA-eurot ja KTA-tunnit, joiden avulla voit tarkistaa, mikä on edellisen vuosineljänneksen euromääräinen kertymä KTA-laskentaan tai tuntimäärä edelliseltä vuosineljännekseltä. Jos olet lisännyt palkkalajeja KTA-laskentaan, muista lisätä ne myös eurot ja tunnit palkkalajeille, jotta tarkistusta voi tehdä. Kun käytät kirjauslajeja palkanlaskennan yhteydessä, kirjauslajin takana on määritelty palkkalajikerroin. Eli jos katsotaan esimerkiksi tätä ylityötunnit vuorokautinen 50, niin täällä käytetään palkkalajikertoimena voimassa olevaa KTA:ta, joka on määritelty sinne palkkamallille palkkalajin taakse, minkä vuosineljänneksen KTA:ta käytetään. Vanhemmissa palkkamalleissa palkkalajikertoimeksi on asetettu suoraa ehtopalkkalaji. Silloin KTA-päivitys tehdään tänne kirjauslajien taakse vaihtamalla käytössä olevan vuosineljänneksen ehto. KTA-laskentaa tapahtuu koko ajan taustalla, eli jos mennään palkan laskentaan ja katsotaan täältä palkanlaskijan näkymästä, niin täällä taustalla koko ajan pyörii jokaisen vuosineljänneksen KTA, KTA-ehtopalkkalajit, voimassa oleva KTA ja sen lisäksi täällä löytyy myös nämä KTA-euro- ja tunnit palkkalajit. Mutta KTA-eurot ja tunnit palkkalajeja voit hakea myös
palkkalajitilaston kautta. Eli jos mennään tänne palkanlaskennan raporteille, otetaan palkkalajitilasto, haetaan esimerkiksi palkanmaksupäivän mukaan ja määritellään tänne jakso, miltä haetaan. Otetaan palkkalajit ja kontrollin avulla voit valita useamman palkkalajin. Otetaan vielä täppäkohtaan näytä myös ei-raportoitavat palkkalajit ja näytä raportti. Täältä voit tarkistaa laskennan perusteena olevat eurot ja tunnit.